Näyttää siltä, että jo syntymästä lähtien ihmiset luulee tuntevansa sut. Ulkonäön perusteella, miten puhut, mistä tuut. Mut se ei oo niin yksinkertaista. Varsinkaan mun kohdalla. Mä oon vähän monitahoisempi. Mä oon Ferdinand. Mua katsotaan ja ajatellaan, että iso ja pelottava. Ajatellaan, että no, ainakaan se ei ole posliinikaupassa. Voi ei. Vauvan askelin. Varovasti nyt. Sorry. I was younger then. Take me back to when. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. En oo taisteluhärkä. Ei sun tarvi olla taisteluhärkä. Sun pitää vaan näyttää siltä. Näetkö ton tynnyrin tuolla? Murskaa se palasiksi! Mun päälläkö? No millä mullakaan? Valmiina. Pikkuinen, herää! Sori, kun melkein listin sut! Au!